Eiköhän se ole niin, että kaikki päivät eivät ole yhtä hyviä kuin toiset päivät, tai edes onnellisia. Tänään meillä on itse asiassa oikein hyvä päivä, koska me voidaan käyttää seuraava puolitoista tuntia puhumalla onnellisuudesta ja sen merkityksestä meille. Minun nimeni on Riitta Björkenheim ja tervetuloa tähän luentoon. Suomi on valittu jo 3 kertaa maailman onnellisimmaksi maaksi. Me aina täällä vähän hymistellään ja ilakoidaan sillä ajatuksella ja epäillään, että mahtaakohan se olla totta. Meidän mielestä aina välillä on pimeää, välillä on lunta liian vähän ja joskus sitä on liian paljon. Henkilökohtaisesti uskon, että tämä asia on ainakin nyt muuttumassa. Meistä alkaa tuntua aika kivalta olla maailman onnellisin maa. Se alkaa lämmittää ja vähän hymyilyttämään ja ehkä sille joskus vähän jopa sanotaan high five. Miksi me puhutaan tästä nimenomaan juuri Vaasan seudulla ja tänä iltana? Ajatellaanpa, että elämä on vähän niin kuin palapelin kokoamista. Me kaikki varmaan halutaan löytää iloisia, värikkäitä, onnellisia paloja, joista koota se oman näköinen onnellisen elämän palapeli. Me halutaan uskoa, että täällä Vaasan seudulla on enemmän paloja, joista valita siihen oman näköiseen onnelliseen palapeliin kokonaisuuksia. Iloisia, värikkäitä paloja. Toisaalta me Suomi, me ollaan tunnettu aika paljon vaatimattomuudesta ja pienestä melankoliasta. Tämä näkyy erityisesti tarinoissa ja sananlaskuissa. Kaikki muistetaan varmaan, kun meille sanotaan, että kel onni on, se onnen kätkeköön, tai että jokainen on oman onnensa seppä. Psykologian professori Markku Ojanen ja meidän oma onnellisuuden tuki ja turva tässä työssä. Mitä mieltä sinä olet näistä sananlaskuista? Ne on kumpikin aika jännittäviä. Itse asiassa kun kohta nyt pidän pienen luennon, niin kumpaakin käsittelen. Mä taidan jättää nyt tässä vaiheessa ne vähän nyt pieneksi salaisuudeksi, että palataan niin. On kyllä hyviä täkyjä ja tekisi mieli nyt jo sanoa jotain, mutta mä otan tuossa luentopätkässä ne sitten kyllä esille. Sopii näin, palataan näihin asioihin hetken kuluttua. Eli meitä odottaa nyt siis kiva, mukava luento onnellisuudesta ja sen toimimisesta arjessa. Minä ainakin aion ottaa tuon muistilehti ja kynän esiin ja alkaa kirjoittaa omia havaintoja ja ehkä jopa hyviä kysymyksiä. Tämä tulee sieltä striimattuna ja teillä on mahdollisuus laittaa sinne kysymyksiä, joita voidaan sitten luennon jälkeen tässä yhdessä keskustella. Ni får fråga även på svenska, jag försöker översätta den sen till vice versa, frågor och svar. Ja tämä lähetys tallennetaan, se löytyy sitten sieltä www.maailmanonnellisinkaupunki.fi. Nyt Markku, nyt on sinun vuoro aloittaa. Kiitos. No niin, hyvät kuulijat. Onnellisuus on semmoinen teema, jonka juuret ulottuutuisi ties kuinka pitkälle historiaan. Saadaan mennä sinne Aristoteleeseen, Platoniin ja löytyy onnellisuussana myöskin vanhasta testamentista ja monista myöskin idean filosofioista. Ja se on jostakin syystä, mitä varmaan sopii vähän ihmetelläkin, että miksi nyt onnellisuudesta on tullut aika ajankohtainen asia. Kehtaanko sanoa, kuinka monta kertaa minuakin on haastateltu onnellisuuden merkeissä tai kuinka paljon luentoja olen pitänyt. Se on just aika jännittävää, että on nyt joutunut tämmöiseen myllerrykseen mukaan. Siellä tulee aika monenlaisia kiehtovia asioita vastaan. Nimittäin joku aika sitten löysin tällaisen jutun eräästä lehdestä. Luontainen onnellisuuspilleri on tullut markkinoille. Ympäristön paineet ja kiireinen rytmi asettavat suuren haasteen arjessa jaksamiseen. Markkinoille on tullut Feel Good-niminen valmiste, jonka adaptogeeniset ainesosat tukevat hyvää mielialaa ja stressaavissa tilanteissa jaksamista. Sisältää ruusunjuurta, teamiinia ja kaikkia muitakin hienoja aineita. Ja auttaa rasitustekijöihin, antaa vireyttä ja epäilen, että parantaa myöskin syyliä tämä hieno aine. Saadaan luontaistuote kaupoista. En tiedä, onko joku jo tätä hankkinut, mutta tämmöistäkin on tarjolla.
yllättäen tosiaan jouduin joskus 1900-luvun puolivälissä sitten tähän onnellisuusbuumiin mukaan, kun tätä lähdettiin sitten Suomessakin hiukan tutkimaan. Olin kyllä ihan niitä ensimmäisiä, jotka lähti tällaista tutkimusta tekemään. Paljon oli myöskin skeptikkoja, jotka kyselivät, että onko tuossa nyt mitään tolkkua. Tämmöisen kyselyn historia on todella vanhaa. Meiltäkin löytyy eräs erittäin tunnettu kirjailija, joka kirjoitti otsakkeella Onni tällaisen runon, tai onko tämä nyt aforismi. Mikä se on? Virva tuli elon suolla, houkutelle meitä petolliseen pyyntiin, tuonne tänne sinkoilee se, tuonne tänne sitä vainotemme turhaan ajelemme, kunnes hetteen musta loka meidät nielee. Tämä oli Aleksis Kivi, joka näin pessimistisesti kirjoitti onnellisuudesta. Eli tällaista epäilyä on ollut tavattoman paljon. Hyvin jännittävä on myöskin Leo Tolstoin Anna Kareninakirjan ensimmäinen lause, siis tuon paksun tiiliskivikirjan ensimmäinen lause. Onnelliset perheet ovat toistensa kaltaisia. Jokaisella onnettomalla perheellä on oma tapansa olla onneton. Eikö aika mielenkiintoinen juttu, että onnelliset perheet on kaikki samanlaisia ja sitten ne onnettomat perheet ja tietysti myöskin onnettomat ihmiset, niin ne on kaikki erilaisia. Siitä varmaan sitten johtuu, että sitä onnettomuutta, kaikenlaista pahaa oloa, sitä on tutkittu valtavan paljon jo 100 vuoden ajan ja tietysti pohdittu paljon kauemmin. Ja sitten tuota onnellisuutta on alettu tutkia vasta aika myöhään, oikeastaan vasta runsaat 20 vuotta. Siellä on kyllä semmoisia pieniä yrityksiä ollut jopa Suomessakin. Eräs tunnettu sosiologi teki 1970-luvun taitteessa tuommoisen pohjoismaisen kyselyn onnellisuudesta. Erik Allart-niminen sosiologian professori. Kuinka ollakaan tulos oli sellainen, että Suomi ei nyt sijoittunut silloin ihan kärkeen. Kyllä siellä oli Ruotsi ja Tanska silloin ennen Suomea. Norja taisi olla pikkusen Suomen jäljessä sen tutkimuksen mukaan. Mutta tämmöiset kokeilut olivat aika harvinaisia. Minä olen elänyt lapsuuteni Tammelan pitäjässä tuolla Lounais-Sämeessä, vaikka kävinkin Laihialla syntymässä, täytyy sekin tässä nyt todeta. Niin siellä Tammelan pitäjässä oli semmoinen tapa, että joistakin ihmistä sanottiin, että se on vähän semmoinen onnellinen ihminen. En tiedä oikein nyt muista, onko koskaan Laihialla tullut puheeksi tämmöinen, mutta olen kuullut, että sellaista sanontaa käytetään muuallakin. Että joku on vähän semmoinen onnellinen ihminen. No se oli semmoinen aika ystävällinen ilmaus ihmisestä, joka tietysti nykyisin kai olisi tuollainen kehitysvammainen sitten lähinnä. Ajateltiin, että ne on nyt vähän luonnostaan semmoisia onnellisia, ja onneksi usein ovatkin. Se on hieno asia, että eivät sitten joudu hirveästi kärsimään sitä omaa tilansa. Se on totta kai arvokas asia. Tuossa johdatuksessa jo viitattiinkin siihen, että meillä on tosiaan kulttuurissa ollut aika paljon epäilyksiä onnellisuuden suhteen. Että mikä kumma se nyt oikein sitten on. Ja sitä on nyt vähän ajateltu, että olisi hyvä pitää salassakin. Että se ei oikein ole semmoinen asia, jota pitäisi näyttää muille ihmisille. Tulevat ehkä kateellisiksi tai jotenkin, jos muilla ihmisillä on kurjaa, niin parempi olla sitä sitten kovasti näyttämättä. Monen mielestä se on aika lattia tai pinnallistakin puhetta siitä huolimatta, että se kuvaa meidän olemistamme mitä syvällisemmin. Totta kai me voimme käyttää myöskin muita sanoja, voimme puhua hyvästä olosta tai tyytyväisyydestä ja niin edelleen. Että jos ei halua sitä onnellisuussanaa käyttää, niin meillä on toki paljon muitakin hyviä sanoja, jotka kertovat sitä
ihmisen sen hetkistä tilaa. No, onnellisuuden määritelmä on myöskin aika hankala juttu, jos katsotaan, mitä filosofit ovat kirjoitelleet, ja psykologit ja sosiologit ja nykyisin taloustieteilijät ja totta kai teologit myöskin, niin sieltä löytyy hirmuinen määrä määritelmiä. Me on ajatellut, että on parempi turvautua runoihin, koska sieltä löytyy semmoisia napakoita määritelmiä siitä, että mitä se onnellisuus sitten voisi olla. Mulla on tässä tämmöinen hyvin kesäinen määritelmä. Kyllä talvellakin on hienoa ja kaunista, totta kai niin kuin nytkin. Mutta otan kuitenkin tämmöisen kesäisen määritelmän. Tämä on Katri Valalta ja runon nimikin on Onnellinen hetki vuodelta 1924. Ajatukseni ovat pienet ja onnelliset kuin sinisiipi perhosen, eikä sydämelläni ole enemmän huolta kuin oravan marjalla, joka kohottaa kukintonsa kuin lapselliset sormet osoittamaan ihanaa aurinkoa. Kyllä tämmöinen talvi kelillekin varmasti sopii. Jos tätä nyt pikkusen haluaa parantaa, niin siinähän voisi olla sitten vielä rakas ihminen vieressä sitten katsomassa sitä ihanaa aurinkoa, mielellään tietysti tummien lasien läpi, ettei tule mitään vauriota. Toinen runoilija Lassi Nummi kirjoitti aikanaan onnellisuudesta tähän tapaan. Suokaa minulle anteeksi, olen hyvin onnellinen ihminen hetkittäin, kun olen onnellinen. Sitten taas olen onneton niin kuin pitääkin. Onnellisuus kyllä hämmennyttää, missään tapauksessa se ei ole sivistynyttä. Maailman pohjimmainen ahdistus näyttää ikään kuin jääneen asianosaiselta tiedostamatta. Tässä on viittaus siihen, että jos kauheasti pohtii ja miettii, niin silloin vähän se onnellisuuskin pakenee. Että parempi on olla jotenkin tässä ja nyt, eikä haikailla menneisyyttä, eikä ajatella, että tulevaisuudessa kaikki on paremmin. Se on oikeastaan minun määritelmäni onnellisuudesta. Että ollaan iloisia ja kiitollisia siitä hyvästä, mitä meillä nyt on. Tietysti aina ei ole, mutta silloin kun on, niin se olisi hyvä tunnistaa. Aikanaan pakinoitsija Aapeli käytti aika hauskoja sanoja kahdesta onnellisuuden muodosta. Toista hän nimitti pipana onneksi ja toista pötkö onneksi. Ja tietysti se pipana onnihan on sitä arkista pientä kivaa onnellisuutta, jota nyt sitten onneksi itse kukin löytää varmasti omassa elämässään. Oli se sitten ihanaa aurinkoa, taikka vaikka pieniä lapsia, taikka puolisoa, taikka kiva harrastus, niitähän riittää. Onneksi niitä riittää. Se on valtava hieno asia, että niitä onnenpipanoita todellakin on paljon. Ja niistä kohta vähän lisääkin, mutta ne on kaikille kovin tuttuja asioita. Ja pötköonni tietysti tarkoittaa semmoista tyytyväisyysonnea, jossa sitten ikään kuin peilataan elämää taaksepäin. Ajatellaan, että mitä elämä minulle on antanut. Siitä usein käytetäänkin nimitystä tyytyväisyysonni. Mutta nämä on minusta hyvät määritelmät, nämä pipanaonni ja pötköonni. Ne kattaa jo aika paljon siitä, mitä onnellisuus on. Onnellisuuden yhtälöitäkin on kirjoitettu. Ajatelkaa, aikanaan Einsteinilta kysyttiin jonkun luennon yhteydessä, että olkaa hyvä ja antakaa nyt meille onnellisuuden määritelmä. No, Einstein arvelen, että hän kyllä vähän naureskeli, mutta sitten hän kirjoitti taululle, että x on yhtä kuin y plus z plus k. No, totta kai kuulijat rupesivat sitten kyselemään, että mitä nuo nyt sitten tarkoittaa. No, se X oli onnellisuus ja nämä kolme muuta tekijää olivat sitten työ,
totta kai se on hyvin tärkeä. Sitten oli rikkaus. Arvelen, että hän tarkoitti ehkä myöskin henkistä rikkautta, eikä vain aineellista, voisi näin ajatella. Ja kolmantena oli sitten kyky olla tekemättä typeriä kysymyksiä. Se oli hänen määritelmänsä, joka nyt ehkä ei meitä ihan tyydytäkään. On toki muitakin. Usein ajatellaan niin, että onnellisuudessa on kysymys ihan biologisista tekijöistä, niin kuin melkein kaikessa, mikä ihmistä koskee, niin siellä on biologiaa mukana. Varmasti näin. Puhutaan jopa onnellisuusgeeneistäkin. Mutta ne geenit on varmasti hajallaan, ei sieltä varmaan mitään yksittäistä geeniä löydy. Ja totta kai sitten meidän kasvuolosuhteemme, elinympäristömme, sillä on myöskin merkitystä onnellisuudelle. Se on ikään kuin toinen tekijä. Ja sitten kolmas tekijä, näin ajatellaan, on se, mitä me itse kykenemme tekemään, omat valintamme. Mikä näiden osuus on, se on aika vaikea asia. Kyllähän ne kietoutuvat toisiinsa. Jotkut korostaa enemmän sitä valinnan mahdollisuutta, jotkut taas vähän epäileekin sitä, että kuinka paljon me nyt pystymme valitsemaan, kun on niin paljon asioita, joita vaan joudumme tekemään ja jotka on vähän puolipakkoja ja niin edelleen. Mutta lähdetään siitä, että siellä on aina kuitenkin jotakin pelivaraa onnellisuuden suhteen myöskin. Aika paljon on sitten myöskin ollut aika synkkiäkin kuvia maailman menosta. Tämäkin jakaa ihmisiä ja myöskin tutkijoita. Siellä on pessimistejä ja optimisteja. Minullakin on hyllyssä kaksi kirjaa. Toisen nimi on Age of Anxiety, eli ahdistuksen aika. Tämmöistäkin sanaa on käytetty. Toisen mukaan elämme Age of Melancholy, melankolian aikaa. Ei vain Suomessa, vaan muuallakin. Ja sitten hiljattain löysin semmoisen artikkelin, jonka otsikko oli Age of Loneliness, eli yksinäisyyden aika. Ja kuinka paljon siitäkin nyt puhutaan. Ja kohta puhunkin siitä lisää. Ja paljon muitakin tämmöisiä pessimistisiä asioita esitetään. Ja on niitäkin, jotka puhuu vanhoista hyvistä ajoista. Tuntuu, että iän mukana siihen aina vaan suurempi houkutus on sanoa, että silloin ennen vanhaan kaikki oli niin hyvin. Mutta kuitenkin ajattelen, että ei niitä vanhoja hyviä aikoja ole koskaan ollutkaan. Ei niitä ole ollut. Kun oikein katsotaan elämää taaksepäin, mitä se oli 100 vuotta sitten, aika pian sitten kansalaissodan jälkeenkin, niin kyllähän se oli vaikeaa aikaa. Tai sitten kun mennään siitä taaksepäin vielä, niin kyllä oli niin paljon kaikenlaista epäoikeudenmukaisuutta ja eriarvoisuutta, että ollaan kiitollisia siitä, että tilanne on siltä osin paljon korjautunut. No, kulttuuri on totta kai muuttunut. Varmasti on tullut huonojakin asioita, mutta on tullut paljon niitä hyviä asioita myöskin. Ehkä ihan muutama sana kulttuurista kannattaa sanoa siinä mielessä, että totta kai kulttuurista on nyt tullut paljon yksilökeskeisempi. Ennen elettiin yhteisöllisen kulttuurin puitteissa. Varsinkin maalla, mutta kyllä myöskin kaupungeissa oli niitä kyläyhteisöjä. Pidettiin paljon tiiviimmin yhteyttä sukulaisiinkin. Suvut on niin pieniäkin nyt, että se oli välillä aika vaikeatakin se yhteydenpito, mutta usein kylällä tunnettiin hyvin toisensa ja kaikki melkein oli sukuakin toisilleen. Me olen joskus luonnehtinut aika isoa muutosta sillä, että kun siellä Tammelan pitäjän portaan kylässä, missä sitten asuin, niin Huuvalan kulmilla, semmoinen vielä pikkukylä siellä portaan kylässä, siellä oli suutari, suutarimestari tietysti. Ja häntä piti lähestyä aika varovasti. Muistan itsekin, kun kävin sinne viemässä monoja korjattavaksi. Hyvin varovasti menin ja puhuttelin häntä, että voisiko herra suutarimestari, tai miten nyt sanoinkin, äiti oli opettanut totta kai, että nyt pitää kohteliaasti puhutella tätä. Niin sitten suutari siellä jotakin murahteli, että
pistä sinne nurkkaan, mä katson niitä joskus tai jotain sinne päin. Siis ei ollut tällaista palvelualttiutta siihen aikaan. Nyt tämähän on ihan kauheata nykyisin, jos tällä tavalla joku suutari suhtautuisi. Tämäkin kuvaa tätä ajan muutosta. Et saatettiin olla enemmän sitä, mitä oltiin. Siinä oli hyvätkin puolensa semmoisessa ilmapiirissä, että jos oli hyvin vetäytyvä, niin saattoi vetäytyä, ja jos oli puhelias, niin saattoi olla puhelias. Nyt kaikkien pitäisi olla hyvin puheliaita ja värikkäitä ja vauhdikkaita. Että semmoinen muutos on tapahtunut. Nyt me puhumme hyvin paljon siitä, että miten minuus on jotenkin vahvistunut. Me pohdimme nykyisin paljon enemmän itseämme. Mikä minä olen? Mikä on minun paikkani? Voinko toteuttaa itseäni? Tuleeko minusta se, mitä minusta pitäisi tulla? Ei tuollaisia ennen kysytty. Tässä on valtava kulttuurin muutos tapahtunut. Oltiin niin tiiviisti siellä kulttuurissa ja elettiin sitä elämää, ettei jouduttu kysymään tämmöisiä asioita. Aivan varmasti minunkaan isovanhempani Otto ja Iida, niin ei ne illalla kysyneet, että oltiinko tänään onnellisia. Kyllä heillä oli ihan vallan muut asiat mielessä. Että tämmöisiä asioita on tapahtunut. Siinä on paljon hyvääkin. Siis toisella tavalla me nyt arvostamme yksilöä. Ja tämmöinen toisen ihmisen kunnioitus, varmasti lisääntynyt ja tasa-arvo. Se on sitä hyvää puolta. Mutta ehkä me myöskin liikaa sitten mietimme sitä omaa minuuttamme. Pärjäänkö minä? Kuinkas minun nyt oikein käy? Vertaamme ihan liikaa. Ne on semmoisia miinusasioita. Ja yksi hyvä onnellisuuden ohde onkin se, että älä niin kauheasti vertaa itseäsi. Että kun me kerran hoemme, että ole oma itse, niin miksi et sitten ole? Kumminkin helposti sotkeudumme semmoiseen turhaan vertailuun ja katsomme, että mitä siellä naapurin pihalla on. Sehän on ihan sama, minkälainen grilli siellä on tai auto. Eletään omaa elämää. Nehän voi tapella siellä keskenään siellä neljän seinän sisällä. Emmehän me haluaisi vaihtaa heidän kanssaan kuitenkaan. Kulttuurin muutosta minusta kuvastaa loistavasti 10-vuotiaan tytön aine 60 vuoden takaa. Tämä on siis ihan todellinen aine. 10-vuotias tyttö. Ulkomaalainen nuorukainen ja suomalainen tyttö rakastuivat toisiinsa. He päättivät mennä naimisiin. Kun heidän äänsä oli vietetty, sai sulhanen sähkösanoman, että hänen kotimaassaan oli syttynyt sota. Hänen piti lähteä sotimaan. Eron hetkellä nuoret vannoivat toisilleen ikuista uskollisuutta. Sota kesti 10 vuotta. Sen jälkeen nuorukainen palasi Suomeen ja tapasi vaimonsa terveenä ja onnellisena. Sodan aikana vaimo oli saanut 5 tervettä lasta, niin oli uskollinen rakkaus saanut palkintonsa. Ei tämmöisiä enää kirjoiteta. Olemmeko me onnellisia? Se tuli jo vastattuakin. Kyllähän me olemme. Ja sitähän me paratkoon kyllä ihmettelemme, kun ollaan niitä melankoolisia ja sulkeutuneita ja kateellisia. Ja meillä on niin huono itsetuntokin, tämmöistä höpötetään. Tämä on puuta heinää tietysti. Totta kai meidän keskellä on melankoolisia ihmisiä ja me ollaan kyllä välillä kovia ruikuttajia myöskin. Ja valitetaan asioita. Mutta ei se tarkoita, että me jotenkin silti väheksyisimme kauheasti itseämme. Mä olen kysynyt sitä onnellisuutta, mutta mä olen kysynyt myöskin itseluottamusta, itsearvostusta ja vaikka mitä, aina tulee myönteisiä vastauksia. Kyllä suomalaiset luottavat itseensä, eivätkä olisi pärjänneet ilman sitä itseluottamusta ja itsearvostusta. Kyllä meidän historiamme on ollut niin vaikea, että jotenkin mahdoton ajatella, että me olisimme vaan ruikuttaneet, että miten tässä nyt käy ja mä oon niin huono. On kyllä ihan tavallista, että joku pohjalainen ykyisäntä, ainakin ennen vanhaa saattoi sanoa, että mä oon niin huono isäntä, eikä mulla oikein pellotkaan kasva ja mä oon niin huono kristittykin tai uskovainen. Ja annas olla, jos siinä olisi naapuri vieressä ja sanoisi,
että semmoinenhan sä juuri olet, sulla on loistava itsetunto, itsetuntemus. Oho, jaa. Eihän se tarkoittanut se höky-isäntä tämmöistä, tietenkään. Näistähän tulisi vihamiehet näistä kahdesta. Semmoinen asia kuin taustatekijät on kiva kuitata lyhyesti. Päästään puhumaan tärkeämmistä asioista. Ei ole sukupuolieroja, ei ole ikäeroja, ei ole juuri koulutuserojakaan. Tai sitten ne on niin pieniä, ettei niistä kannata paljon puhuakaan. Tämähän on mainio asia, että tämmöiset asiat ei juurikaan vaikuta. Ei se rahakaan juuri isommin vaikuta, paitsi jos nyt on selvästi köyhempi kuin muut, niin kyllä sillä tietysti on vaikutusta. Mutta sen jälkeen sitten, kun sitä rahaa alkaa tulla, ei sillä ole suurta merkitystä onnellisuuden kannalta. Ja sehän on hieno asia. Onnellisuuskirjojahan on aivan valtavasti, niitä on tuhansittain tarjolla, varsinkin englanninkielisiä. Me ollaan joskus kattonutkin, niin kyllä siinä helposti 100 000 menee rikki, kun niitä sieltä sitten lähtee katsomaan. Mulla Raukalla on joku 30 yllyssä. Toinen toista on kamalampia vielä. No ei nyt ihan niin, siellä on ihan hyviäkin joukossa. Yhdessä hyvässä kirjassa oli semmoinen sana kuin onnellisuusvaras. Siihen tartuin. Eli ideana oli kysellä ihmisiltä, että mitä ovat sinun elämäsi onnellisuusvarkaat? Minkälaiset asiat ovat varastaneet onnellisuutta? Se oli musta aika hyvä idea. Ja mä olen sitä sitten myöhemmin kysynytkin tutkimuksissakin ja luennoilla. Ja tietysti minua sitten heti kiinnosti lukea kirjaa eteenpäin, mitä ne sitten olivat tuon kirjoittajan mielestä. No ne olivat pelko, masennus, ujous, katkeruus ja viha. Aika erikoinen luettelo, kuitenkin kun lähtee miettimään. Pelko, masennus, mitä se ujouskin siinä tekee. Katkeruus, viha, vakavia juttuja ne ovat. Ja tietysti, jos on kovin ujo, niin ettei oikein jaksa ja halua mennä ihmisten seuraan, niin kyllä se tietysti on jo huono asia, koska kyllä me viihdymme, jopa tämmöinen introvertti ihminen niin kuin minäkin, niin kyllä minä vaan viihdyn myöskin ihan mukavien ihmisten seurassa ilman muuta. Että kyllä ne on niin tärkeitä nuo läheiset ihmissuhteet kuitenkin, että jos tämä on kovin ujo, niin kyllä se haittaa. Tietysti ennen vanhaan kaikki oli ujoja, sen muistan kouluaikanakin, niin oltiin huolissaan siitä, että mitä vilkkaista lapsista tulee, mutta nyt on toisinpäin. No katkeruudesta ja vihasta, niistä voisi puhua paljon, kuitataan ne nyt ja todetaan, että ne on todellisia onnellisuusvarkaita ja varmasti. Mutta ne on myöskin varkauksien seurauksia. Sitten kun meiltä varastetaan jotain muuta, niin sitten tulee pelkoa, masennusta, ujoutta, semmoista vetäytymistä ja sitten katkeruutta ja vihaa. No mitä se muut sitten ovat? Kyllä ne on meille kauhean tuttuja asioita tietysti. Ja jokainen niitä keksii. Sairaudet tulee varmasti mieleen monellekin. Tai kaiken maailman ikävät tapaturmat ja menetykset ja katastrofit, hyvänen aika, kaikkea tämmöistä. Totta kai on meidän elämässämme on. Ja joskus ikävät asiat oikein kasautuvat, niin totta kai se meidän onnellisuutta silloin alentaa ilman muuta, kun sillä tavalla käy. Totta kai. Ei ihminen olisi tervekkää, jos kävisi niin, että ukko tai akka jättäisi ja olisi itsellä sairauksia ja talo palaisi ja jotain muuta kurjaa lapsilla huonosti, sitten kuitenkin sanoisi, että tuommoista tämä elämä nyt on, mitä siitä? Eihän se nyt ole tervettä. Kyllä silloin ne onnellisuuspisteet, jos niitä mitataan, tutkitaan, niin kyllähän ne laskee totta kai. Ihan suhteessa siihen, miten paljon tällaisia ikäviä asioita tulee elämään. Kyllä se niin vaan menee. Mä en tuossa paljon puhunut siitä onnellisuuden mittaamisesta, koska sekin on lopulta aika yksinkertainen juttu. Me kysymme ihmisiltä
eri tavalla, että oletko onnellinen. Totta kai me voimme antaa siinä vaihtoehtoja. Sitten täällä kohta muutama sana siitä, täällä on tehty tutkimuskin. Siinä annettiin paljon vaihtoehtoja vastata siitä erittäin onnellista sinne erittäin onnettomaan. Onpa joskus kysytty, Suomessakin yhdessä gallupissa kysyttiin niin, että oletko onnellinen, kyllä vai ei? Se on varmaan yksinkertaisin tapa kysyä tätä onnellisuutta. Vähän liiankin yksioikoinen tapa, että kyllä on parempi, että annetaan sitten kysyttäessä enemmän vaihtoehtoja kuin kaksi. Mielellään vielä enemmän kuin kolme tai neljä tai viiskin. Mutta kysyä täytyy. Ei ole mitään semmoista mittaria, joka voitaisiin suoraan tuonne aivoihin laittaa ja sieltä mitata. Että se on vaan tämmöinen asia. Se on myöskin hyvin subjektiivinen asia, kokemuksellinen asia, joka on sitten vähän semmoinen ongelmakin, eikä aina niin vähänkään. Koska jos eihän tietysti välttämättä toisen hyvin onnellinen ole ihan sama kuin toisen hyvin onnellinen. Totta kai siinä on tämmöistä, sanoisiko nyt klappia, me sanomme hienosti mittavirhettä. Että emme tietenkään lähde siitä, että tässä saadaan jotain absoluuttisia lukuja onnellisuudelle. Siitä ei ole kysymys. Mutta palataan sinne onnellisuusvarkaisiin vielä. Nimittäin helposti unohtuu matkan varrella kaksi hyvin tärkeää varasta. Ja ne on sitten todella tärkeitä. Ja toinen niistä on tietenkin se, että mitä me teemme toinen toisillemme. Kun me kiusaamme, alistamme, ahdistamme, käytämme hyväksi toista ihmistä. Puhumme ilkeitä asioita. Totta kai se vie meidän pipana onnea ja varmasti myöskin pötköonnea alaspäin, kun tämmöistä tapahtuu. Että, ja siihen sitten liittyy toisena se meidän oma sokeutemme itseemme nähden. Mehän näemme sitä jatkuvasti ympärillämme muiden ihmisten sokeutta. Ja ihmettelet, miksi toi tekee tolla tavalla? Eikö ymmärrä, että mitä hän saa aikaan, kun puhuu tolla tavalla? Noin ilkeästi. Vähättelee muita ihmisiä. Me huomaamme sitä muissa ihmisissä, mutta entäs meissä itsessämme? Helposti tämmöiset asiat jää huomaamatta. Eli nämä ovat kyllä semmoisia isoja onnellisuusvarkaita. Se näkyy parissa tämmöisessä kaskussa myöskin. Pitkäaikainen avopuoliso Kaisa pyyteli kumppaniltaan Jykeltä. Nyt mennään sinne Savonmualle. Eikö myökin voitais mennä jo naimisiin? Kyllähän se kävisi päänsä, vaan kuka meitä ennen huolii? Ja tässä tuli tämä miehen sokeus, joka on niin tyypillistä ja tavanomaista. Kai ne naisetkin voi olla, mutta miehet kyllä on aikamoisia välillä. Mutta kyllä joskus miehilläkin välähtää. Ville oli kerran aikanaan, se oli vielä Leningradin aikaa, niin oli siellä hotellin hississä. Oli vähän maistanutkin, katseli kuvaansa siitä hissin peilistä ja tuumi, että tuoko on se kaveri, joka aina ryyppää minun rahani. Et siinä tuli todellinen tämmöinen oivallus, jota elämässä kyllä tarvitaan. Niitä saisi olla enemmänkin. Koska semmoinen itseensä meneminen, niin kyllähän se on tosi arvokas asia. Tekee mieli tehdä tässä vielä tuommoinen hyppy siihen, että minkä takia me suomalaiset, että ollaan onnellisia. Se on vähän semmoinen mystinen juttu, kun vertaa vaikka muihin Pohjoismaihin. Tanskahan oli pitkään Suomen edelläkin. Ja hyvänen aika tuo vauras Ruotsi, siellä on vaikka mitä Ikeat ja Volvot ja kaikenlaista hienoa asiaa, eikä ne ole sotinutkaan. Siis ties koska saadaan mennä pitkälle 1800-luvulle. Niin eikö ne nyt ole Suomea onnellisempia? Outo juttu.
ja Norja. Siellä on hiihtäjiä ja on sitä öljyrahaa ja muuta, vaikka kuinka paljon. Mitä meillä sitten on? Tanskalaisilla on muuten semmoinen hygge. Semmoinen, että jotenkin osataan jotenkin olla hyvällä tuulella, pitää yhdessä hauskaa. Ja vaikka ei olisi yhdessäkään ihmisten kanssa, niin voidaan varata semmoisia hyggehuoneita oikein, jossa sitten on mielimusiikkia. Ja, no sinne ei oteta mitään mobiililaitteita, vaan siellä kuunnellaan hyvää musiikkia, luetaan hienoa runokirjaa tai jotain tämmöistä ja otetaan oikein lötköasento. Se on sitä hyggeilyä. No luulisahan sen nyt riittävän, että Tanska palautui ykkössijalle. Tanskahan oli pitkään ykkönen. No mitäs me suomalaiset, voi hyvä ihme. No, meillä on niitä samoja hienoja asioita, siis pohjoismainen hyvinvointivaltio totta kai. Siihen liittyy monia arvokkaita asioita. Sitten meillä on semmoista ihmeellistä asiaa, kun meillä on paljon luottamusta ihan vieraisiin ihmisiin. Ja siis ihan kumma juttu, me luotamme poliisiinkin. Se on erittäin harvinaista maailmalla, no ehkä Pohjoismaissa. Sitten tämä on hirmuisen turvallinen maa. Et meillä on kyllä tämmöisiä vahvuuksia. Ja yksi semmoinen hieno asia, jota on joskus tuonut esiinkin, on tämmöinen puolustautuva pessimismi. Siis tämmöinen hieno asia, joka ihan kannattaa mainita. Tämän historian on aika pitkä. Sen lisäksi, että meillä on sisua, kyllä se on ihan arvokas juttu sekin, niin meillä on sitä jännää asennetta, että mä toivon vaan, vaikka ei olisi toivoa ollenkaan. Sehän kuulostaa varmasti nykypolven korvissa aika kamalalta, mutta kyllä siinä oli semmoista sitkeätä ja uhmakasta toiveikkuutta kuitenkin. Sekin on aika arvokas asia. Aikanaan tämmöinen urheiluguru Tahko Pihkala, hän oli valmentaja myöskin 1920-luvulla, 30-luvulla. Ajatelkaa, hän kirjoitti näin, että varustaudu tappioon, sillä siinä mielessä parhaiten voitat. Nykyajan valmentaja ei tuommoista sanoisi, amerikkalaista puhumattakaan. Hyvänen aika, varustaudu tappioon, sillä siinä mielessä parhaiten voitat. Aika erikoista. Tämä on tämmöinen vanha suomalainen tyyli, joka on toiminut aika hyvin. Voisi tilahtua, kun asiat menee paremmin kuin odotti. Onnellisuus ei ole muuta kuin terveyttä ja huonoa muistia, sanoi Albert Schweitzer. Nyt alkaa tulla jo vähän noita pikkusen ohjeitakin. Aikanaan Sokrates silloin antiikissa sanoi näin, että mene vain naimisiin, jos saat hyvän vaimon, tulet onnelliseksi. Jos saat pahan vaimon, sinusta tulee filosofi. Ja sehän nyt vasta arvokas juttu onkin, kun tulee filosofi. Naisille tämmöinen, ehkä vaan toteamus enemmän kuin ohje. Jos miehiä ei olisi maailmassa, ei olisi rikollisuutta, mutta sen sijaan paljon lihavia, onnellisia naisia. Albert Einsteinilta ja hänen rouvaltaan kysyttiin, mikä on heidän pitkän avioliittonsa salaisuus, olivat olleet 50 vuotta naimisessa. Niin Einstein otti vaimoaan kädestä ja vastasi, kun menimme 50 vuotta sitten naimisiin, teimme sopimuksen sen mukaan, minä päätän kaikki suuret asiat ja vaimo kaikki pienet. Siinä on avioliittomme onnistumisen syy. Sitten hän kuitenkin vielä lisäsi. On outoa, että 50 vuoden aikana ei ole tullut yhtään suurta asiaa. Äärettömän tärkeä asia on tuollainen empaattisuus, kun ajatellaan ihmissuhteita ja varmasti keskinäistä onnellisuutta, koska siitähän on kyse. Yhteisestä onnellisuudesta. Siitä myöskin tämmöinen
kasku jostakin 60 vuoden takaa tuolta Pohjois-Karjalan suunnalta. Jaakko Makkonen oli lähdössä koko talveksi tukkityömäälle. Maria-vaimo purskahti itkuun. Totta kai, kun mies oli lähdössä ehkä 3 kuukautta pois, niin Jaakko pysähtyi käsi oven rivassa ja virkkoi Jeukolleen. Tulehan tänne, mie lohutan sinnuu. Maria riensi onnellisena Jaakon kainaloon. Tämä katsoa muljautti vaimoaan ja sanoi, älä perkele itke, ja lähti. Se ei mennyt ihan nappiin tietenkään, mutta siinä oli hiukka yritystä tämmöiseen empatiaan. Siis siitä kuuntelee toisen tunteita, toisen näkemyksiä, ajatuksia. Siinähän meillä on paljon parantamisen varaa, ilman muuta. Sitten on tämmöisiä pieniä työkaluja, jotka on yllättävän arvokkaita sitten arkielämässä. Hymykin on iso juttu. Minäkin joudun tästä kerran tilille. Joitakin vuosia sitten olin Kotkan kritiikkipäivillä, se taisi olla joku semmoinen. Odottelin tuossa etupenkillä vuoroani ja puheenjohtaja sitten sanoi, että tuolla se onnellisuusprofessori nyt myrtyneenä odottaa vuoroaan. Se tietysti vähän kolahti, kun ei aina muista, että onnellisuusprofessorinkin pitäisi välillä muistaa hymyillä. Mutta se on aika tärkeä asia. Kyllähän me tiedämme, että miten vaikka lapsen hymy sulattaa. Ja kyllä se, kun tapaamme vaikka jossakin palvelupaikassa kerran vuosia sitten verotoimistossakin, kun menin valittamaan, niin eihän siitä mitään tullut, kun oli niin ystävällinen, hymyilevä verovirkailija siellä, niin me vaan yhdessä huokailemme sitten verotuksen hankaluutta. Kyllä se paljon pelastaa ja silittää tuommoinen, olkoon vaikka välillä tekohymyäkin. Kyllä se on aika arvokas asia. Ja kyllä se huumorikin on ihan kiva asia. Ja nyt puhutaan semmoista pehmeästä huumorista. Ei ole kysymys siitä pudotuspelihuumorista, jossa jotenkin tiputetaan joku joukosta tai muuta vastaavaa. Kerran ihan yhdessä haastattelussa haastateltiin 10-vuotiaista tyttöä, joka oli syntynyt sillä tavalla vammaisena, että hän joutui kantamaan 3 pussia kehonsa eritteitä varten. Ne oli varmaan kyllä piilossa, mutta haastattelija tiesi asian ja sitten kyseli kaikenlaista ja kysyi sitten vielä lopuksi, että miten sinun elämäsi eroaa muiden lasten elämästä. Niin tyttö mietti hetken ja vastasi, että noiden muiden täytyy käydä vessassa. Se oli ihan todella minusta mainio vastaus, että sitä saisi olla enemmän. Otetaan toisesta päästä vielä, kun Vilhelmi täytti 90 vuotta, niin paikalla oli valokuvaaja, joka kohteliaasti kysyi, että saako tulla kuvaamaan 10 vuoden kuluttua. Eli Vilhelmi vastasi, tule vuoden, jos terveenä ja elossa olet. Eli tämmöiset pienet asiat on lopulta tärkeämpiä. Tulee sitä pipana onnea ja ehkä sitten pikkuhiljaa sitä pötköäkin. Kosketus on myöskin arvokas asia, siis semmoinen lämmin kosketus. Mä olen monta kertaa kysynyt, että missä urheilulajissa saa eniten lämpimiä kosketuksia. Ihmiset vastaa usein aika lailla pieleen, joku ottaa jonkun jalkapallon jääkiekon. Mä sanoin heti, että ei hyvänen aika, pari halausta, ei mitään. Mutta seuratkaa lentopalloa. Siellä minuakin pitemmät isot miehet saa 120 halausta pelin aikana. Se on aika paljon. Nykyisin halataan nimittäin hävityn pisteen jälkeenkin. Eli näitä asioita kannattaa kyllä viljellä. Se on semmoinen yksi onnellisuuden ohje. Vielä yksi tarina. Nimittäin yhdestä onnellisuuden oppaasta luin tämmöisen
pienen kertomuksen. Kirjan kirjoittaja oli löytänyt ilmoituksen lehdessä. Siinä luki, kadonnut koira, vasen silmä sokea, yksi korvainen, ei häntää, karvattomia laikkuja. Auto töytäisi hiljattain, tuntee nimen Onni. Siis joku kaipasi tämmöistä kauheata olentoa, eikä ajatellut, että kun toinen auto ajas ylitte. Ja kuinka ollakaan sitten tämä kirjan kirjoittaja pani sen talteen, sen ilmoituksen, löysi sen jonkun ajan kuluttua ja soitti siihen numeroon, mikä siinä ilmoituksessa oli, ja kysyi, että onko se koira löytynyt. No siellä sitten koiran omistaja sanoi, että on löytynyt, tuossa se makaa onnellisena ja kukoistaa. Hyvänen aika. Miten paljon meidän keskellämme on elämän töytäisemmiä ihmisiä, laikullisia, ulkoisia ja sisäisiä laikkuja. Et miten paljon me kaipaamme juuri tämmöistä huolenpitoa. Siinä meillä riittää kaikilla tehtävää, vaikka olisi itselläkin niitä laikkuja, koska kyse on siitä yhteisestä onnellisuudesta. No nyt mä palaan vielä siihen kuuluisaan sanan parteen tai laskuun. Toivottavasti mulla nyt on se mukana täällä. Siis se oli tämä, siihen sitten lopettelenkin tämän luennon. Siis tämä kuuluisa runo, jonka vanha polvi tuntee, että kello onni on se onnen kätkeköön, kello aarre on se aarteen peittäköön ja olkoon onnellinen onnestaan ja rikas riemustansa yksin vaan. Ei onni kärsi katseet ihmisten, kello onni on, se käyköön korpehen ja eläköön hiljaa hiljaa vaan. Ja hiljaa iloitkoon onnestaan. Ei tämä nyt oikein taida mukavalta kuulostaa, varsinkaan näin onnellisuusluonnon loppupuolella. Että jos se onni nyt vähänkin yllättää, pipana onni tai muuta, niin korpeen vaan. No korvessahan voi olla kaunista näin talvella ja muuta mukavaa, mutta kyllä siellä nyt aika pian ne läheiset tulee mieleen kuitenkin. Sitten, ettei tämä nyt kovin loistava ohje ole. Ja niinpä joitakin vuosia sitten minä vähän muokkasin tätä. Ja siitä tuli tämmöinen. Kel onni on se onnen näyttäköön. Kel aarre on se aarteen avatkoon. Ja olkoon onnellinen onnestaan ja rikas riemustansa aina vaan. Onni kerää katseet ihmisten, kel onni on se ystäviä etsiköön ja heidän kanssaan nauttikoon ja yhdes onnen jakakoon. Kiitos Markku. Jos nyt saataisiin pitää live-tilaisuus, niin tässä olisi varmaan raikuvien uploadien paikka. Mutta tällä hetkellä me ollaan täällä koronaturvallisesti, turvaväleen ja pienessä tilassa. Mutta tuu vaan istumaan tähän viereen ja keskustellaan vähän. Mun mielestä sulla oli aivan hulvattomia esimerkkejä ja tämä päättävä runo myös aivan ihastuttava. Mä otan sen ehdottomasti käyttöön jossain vaiheessa. Täältä oli todella mielenkiintoista. Mulla olisi vaikka kuinka paljon kysymyksiä, mutta aloitetaan tästä alusta. Mä vertasin sitä, että kun me suomalaiset kuullaan, että me ollaan maailman onnellisin kansa, ja me ehkä vähän sille hymistellään. Mitä sinä ajattelet silloin, kun sinä näet sen? Kuinka onnellisia me suomalaiset ja Vaasan seutulaiset ollaan vaikka näin tammikuun pakkasissa? No mulla on niin pitkä historia, kun mä aloittelin tutkimukset 1970-luvun taitteessa. Ja rupesin silloin jo kyselemään ihmisten tyytyväisyyttä elämään. Ja sain silloin jo aika korkeita tuloksia, että ei tässä mulle ollut mitään niin kauhean yllättävää. Ehkä nyt se, että Suomi on pompannut sinne ykköseksi. Kyllä mä ilman muuta odotin, että Suomi pärjää ihan hyvin. Mutta kyllä vähän pieni yllätys on ollut minullekin tämä, että mentiin vielä Tanskan ohi. Täytyy kyllä muistaa, että tämä on tämmöistä desimaalipeliä. Että on tietysti kiva kehua nyt tässä vähän itteensä ja se on ihan mukavaa. Saadaan kehuskella itseämme, me suomalaiset. Mutta muistetaan se, että
kyllä ne Pohjoismaat on siinä ihan kyljessä kiinni ja Sveitsi ja joku Uusi-Seelanti. Ja sitten siellä on vielä semmoinen pikkuinen miinuspuoli siinäkin, että sitten kun kysytään sitä pipana onnea, siis nämä on tyytyväisyysonnikyselyjä yleensä, niin siinä Suomi ja Pohjoismaat ei pärjääkään ihan niin hyvin. Siellä menee usein Etelä-Amerikan maat meidän edelle. Että jotenkin, että eikö me osata sitten ihan nauttia tästä hetkestä, tässä ja nyt. Siinä on jotain tämmöistä, missä meillä vielä olisi oppimista. Tuo oli ihan mielenkiintoinen näkökulma. Mä itselleni kirjoitin tänne, että sä sanoit, että onnellisuus, hyvä olo ja tyytyväisyys on aika lähellä samaa asiaa. Niin ehkä tämä liittyy siihen, että me otetaan tämä onnellisuuskin aika vakavasti. Se on aika vakava asia, että vaikka siitä paljon huumoriakin voi irrottaa ja näin, ja siihen voi takertua liikaakin, mutta kyllä se lopulta on aika vakava asia, koska totta kai onnellisena on paljon mukavampi elää kuin onnettomana. Se on itsestään selvä asia, että kyllä me tietysti haluttaisiin kaikki olla ihan tyytyväisiä ja onnellisia ja kokea elämässä mielekkyyttä myöskin. Se helposti unohtuu minultakin, millä olisi pitänyt äskenkin sanoa, että meillä on muitakin arvokkaita asioita, jotka voi nostaa ja vaikka onnellisuuden rinnalle semmoinenkin asia juuri kuin mielekkyys. Tai sitten semmoinen itsekunnioitus, sitä olen alkanut myöskin pitää hyvin tärkeänä, että me voimme sillä lailla kohtuullisesti ajatella, että mä nyt ihan voin arvostaa itseäni, että tämmöisenä kuin olen. Mm-hmm. Ei mun tarvitse hävetä itseäni niin kauheasti, se on arvokas juttu. Se on arvokas juttu, mä yhdyn siihen aivan täysin ja mun mielestä tuossa oli mukavia tällaisia eri maakuntia yhdistäviä asioita näissä sun esimerkkeissä, että tämä esimerkiksi mainitsit pohjalaisen kateellisuuden, niin kyllä me koetaan, että se on vahva motivaattori pärjäämiseen ja pärjäämisellä ollaan sitten onnellisia. Mä aina takerun siihen, mä oon nähnyt aina sen vähän semmoisena aika kielteisenä juttuna, että en oikein jaksa innostua ja jotenkin mulle tulee niin kuin mulle esimerkki tuossa äsken, että pikkusen vähän semmoisena typeränäkin välillä. Okei, jos on semmoista juuri, että mä haluan, jos toi tekee nyt ihan hyvä, jos siinä on vähän semmoista pientä ihailua mukana. Minä luulen, että siinä on täällä meillä nimenomaan sitä. Ihailua. Sitten. Se kyllä. Niin. Huoletonta ihailua ja sitten pyritään samalle tasolle. Se on jo ihan parempi. Okei, niin. No entäs sitten, kun meillä Vaasan seudulla tämä meri ja luonto on aika lähellä ja nyt me ollaan näinä korona-aikoina huomattu, että kaikkia meitä kiinnostaa luonto, niin miksi se luonto tekee meidät niin onnelliseksi? Kyllä kai se mysteeri on sitä, jotkut biologit perustelee ihan, että meillä on semmoinen hienosti sanoen biofiilia, semmoinen niin kuin luonnon ystävällisyys, geeni melkein jotenkin, joka on peräisin sieltä kaukaa vuosi tuhansien takaa, että kun me aina olemme eläneet siellä luonnossa, niin ei ihmisen biologia ole muuttunut mihinkään, vaan sitten kun hän menee sinne luontoon, niin hän ikään kuin palautuu siihen vanhaan tilaan, missä hän on aina ollut. Ja jotenkin se sitten hoitaa meitä ja vahvistaa ja antaa ihan sitä iloakin elämään. Että joku tämmöinen, se on vähän tämmöinen mystinen juttu kyllä osittain. Eli se on kaupunkilaisillekin niin hyvä juttu. Sitten kuitenkin, ja usein juuri heille maalaiset vähän pakkaa tottuakin siihen. Että on niin kaunista ympärillä. Niin se vähän, että jaha, tämmöistä se nyt täällä on. Minäkin asun hienon kosken rannalla siellä Tammelassa. Ja kaikki, jotka tulee sen, voi kun sulla on hieno. No on, kyllä minäkin siitä nautin. Joskus oikein havahdun siihen. Ja täällä on sitten se meri. Se on kyllä hieno elementti. Kyllä, meri on hieno elementti ja Pohjanmaa yleensä. Kyllä, joo. Se vahvistaa meitä. Nyt meillä on yleisöstä tuolla kysymys. Ole hyvä. Joo, siellä on tullut mukavia kommentteja. On tämmöinen kaunis kommentti, että kun näet toisessa ihmisessä hyvää ja sanot sen myös hänelle, niin näet tuloksen. Mutta kaksi kysymystä täällä olisi ensimmäinen kysymys, että muuttaako masennus aivojen toimintaa ja kuinka aivojen kanssa selviää masennuksesta tähän onnellisuuteen liittyen? Kyllä se muuttaa, mutta en ole
Mä olen paremmin kulttuurin asiantuntija kuin aivojen asiantuntija. Sen verran uskallan sanoa, että kaikki, mitä me teemme, liittyy totta kai tavalla tai toisella aivoihin. Onnellisuus, se näkyy jollakin tavalla aivoissa. Se on ainoa se, että se on niin monimutkainen tuo aivojen olemus. Mutta kyllä se siellä on ja masennus näkyy siellä ja ilo ja kaikki siellä jollakin tavalla näkyy. Joskaan meillä mitään hirveän tarkkoja välineitä vielä ole, mutta voi sanoa, että näkyy. Kiitos. Sitten oli vielä toinen kommentti. Tack för alla citat och one-liners. Vilket är ditt absolut bästa tips åt Vasaborna att satsa på för att bli världens lyckligaste? Eli mä vähän käännän tätä. Kiitettiin kaikista sitaateista ja näistä sananlaskuista. Mikä olisi sun ehdoton suosikki meille Vaasan seutulaisille, että me pysytään myös maailman onnellisimpana? Mikähän se nyt sitten olisi? Niitä on niin paljon. Victor Hugolla on kyllä semmoinen, kun mä nyt muistasin sen. Mulla on paha tapa jo koulun aikana oikein muistanut mitään ulkoa. Että se meni jotenkin tähän tapaan, että me kaikki iloitsemme ja nautimme siitä, kun meitä rakastetaan ja arvostetaan. Ja vielä kaikista vioistamme huolimatta. Jotenkin tähän tapaan se meni noin suurempi. Kyllä se sopii vaasalaisille ihan yhtä hyvin kuin kaikille muillekin. Että se on semmoinen, joka jotenkin aina kolahtaa minulle. Ja ehkä sitten myöskin se ei ole sananlasku, vaan se tulee Viktor Frankelilta tuolta logoterapian perustajalta. Niin hän on joskus sanonut näin, että rakastettu ihminen tulee rakkauden arvoiseksi. Ja kyllä siinä on valtavasti perää, kun ajatellaan ihan siis lapsen kehitystä eteenpäin. Ja ainahan me kaipaamme arvostusta, olimmepa missä iässä tahansa. Ja erityisesti semmoista arvostusta, joka ei liity niinkään siihen, mitä me teemme tai olemme saaneet aikaan, vaan arvostusta siitä, että me olemme tässä ja nyt semmoisina ihmisinä kuin olemme, että me kelpaamme. Semmoista arvostusta me aina kaipaamme. Sitä jos nyt täällä Vaasassakin, se on varmaan yksi ohje varmasti, mitä kannattaa täällä viritellä. Tämä oli aivan loistava ohje meille Vaasan seutulaisille. Me ollaan tunnettu yhteisöllisyydestä ja monikulttuurisuudesta ja kansainvälisyydestä, niin nämä kaikki osuivat näihin lauseisiin tosi hyvin. Mites vielä, me puhutaan täällä tosi paljon energiasta ja nyt mä en puhu siitä energiasta, mikä tulee töpsölistä. Sekin on kyllä hyvin tärkeää, mutta energiasta ja toiminnasta. Tekeekö työ ja toiminta ja tämä energia meidät onnellisiksi? Totta kai. Siis oikeastaan kauheinta, mitä ihmiselle voi tapahtua, on se, että hänet pannaan vaikka johonkin eristysselliin, niin että hän ei oikein pysty tekemään mitään. Tämä on se äärimuoto, mutta silloin hänellä ei ole muita ihmisiä, eikä hänellä ole mitään tekemistä. Ja siinähän on kaksi asiaa, jotka tekee meistä tosi onnettomia. Et niin kauan kuin meillä on jotakin semmoista kohtuullisen mielekästä tekemistä. Ei sen tarvitse nyt niin kauhean hienoa tietenkään olla. Olkoon ihan mitä vaan, kun se vaan jotenkin pitää meidät virkeänä. Semmoista energisyyttä. Ja sitten kun meillä nyt on niitä läheisiä sen verran. Edes nyt näinä aikoina vaikka sitten jonkun mobiililaitteen tai minkä tahansa yhteyden kanssa, niin kyllä ne vaan on tärkeitä. Että kyllä mä tuosta yksinäisyydestä on kyllä kauhean huolissani, koska mä oon niin paljon tutkinut onnellisuutta, niin se on yksi semmoinen asia, joka todella vie sitä onnellisuutta alaspäin, kun kokee yksinäisyyttä. Siis nykyään yhteiskunnassa on valtavasti ihmisiä, jotka pärjää aivan hienosti yksin. Niin kauan kuin heillä on
on sitten kumminkin työnsä vuoksi tai harrastusten vuoksi tai sukua, ystäviä, jotka nyt ainakin sillä kohtuullisesti voi olla heidän kanssaan yhteydessä. Niin yksin voi elää hyvää elämää, totta kai. Mutta kun alkaa tuntua siltä, että mä olen yksin, kukaan ei välitä minusta, kukaan ei pidä yhteyttä. Se on kyllä todellinen onnellisuusvaraus. Kaiken kaikkiaan, että kyllä se yhteisöllisyys, se vanhan ajan yhteisöllisyys, niin siinä oli paljon hyvääkin, vaikkeihän me suoraan sanoen semmoista enää kestäkään oikein. Siis semmoista, että aina tiivisti yhteydessä, eikä koskaan päässyt oikein yksin olemaankaan, niin ei me enää kestetä semmoista, kun sanotaan suoraan. Niin, voisi olla, että nämä vähän muuttuu. Mä kirjoitinkin tänne itselleen, että tuo onnellisuusvarkaus on minusta fantastinen termi. Voidaanko me ajatella, että vaikka tämä korona on meille jonkunnäköinen onnellisuusvaraus, ja mitä me on saatu sitten tilalle tänä aikana? Kyllä se onnellisuusvaras tietysti on, mutta siis kaikki kyselyt, jopa tämä Vaasankin kysely viittaa siihen, että ihmiset on oikeastaan yllättävän hyvin sopeutunut. Siis meidän yksi vahvuus onnellisuuden kannalta on se meidän, tekisi meidän järkyttävän hyvä sopeutumiskyky. Et me keksimme sitten uusia vaihtoehtoja ja konsteja, joilla pitää yhteyttä. Että kyllä se ei ole ollut niin vaikea asia kuin olisi voinut olla, että se on monille vaikea. Ei sitä pidä sillä tavalla väheksyäkään, mutta se ei ollut semmoinen katastrofi, kun välillä on pelätty, sanotaan näin. Et koska meidän täytyy muistaa ne, joilla menee työ alta ja joilla yksinäisyys lisääntyy, meidän täytyy aina nämä muistaa, kun tällä tavalla sanotaan. Mutta se kokonaiskuva ei kuitenkaan sitten ole niin paha, kun välillä on pelätty. Niin, voisiko ajatella, että sitten tällaiset muotisanat, niin kuin digitaalisuus ja tekoäly ja sosiaalinen media myös lisäisi meidän onnellisuutta jollakin tavalla. Kaikki nämä minun inhoamani sanat taitavat olla hyödyllisiä. Niin, hyödylliset asiat onnellisina sitten. Joo, no mä olin vitsikin, mutta siis kyllä nämä joskus iskee niin meitä melkein kasvoihin nämä digitalisaatiot, että tulee vähän sellaisia kriittisiäkin ajatuksia, kun tuolla vaikka jossakin kun netissä pyörii ja yrittää jotain löytää ja selvittää, niin ei kun mulla kävi siitä, on kyllä monta vuotta jo, kun mä otin ensimmäistä lippua VR:ltä, niin mä olin puoli tuntia ähkinyt ja puhkinut ja olin onnellisena painamaisillani lipun ulos, niin kone ilmoitti, käytit liikaa aikaa, aloita alusta. Sellaisia ne koneet joskus. Onko sellaisia välillä? Sellaisia. Sen takia tarvitaan ihmistä. Tarvitaan ihmistä, tarvitaan toisiamme. No. Mutta silti tässä onnellisuusvarkauskeskustelussa oli minusta aika hyvä ajatella, että jotain on ehkä saatu tilalle sitten. Kyllä, kyllä. Kun kaikki ei aina mene niin kuin Strömsössä, ei nyt puhuta tästä koronasta yksin, vaan ihan pienistäkin vastoinkäymisistä, niin millä keinoin me silloin löytetään siihen arkeen niitä onnen pipanoita ja sitä pötköonnea? Kunhan mullekin sitä opettaisi. Että kyllä sitä ihan turhan pienistä välillä hermostuu. Se on ihan ihanen totinen tosi. Ja enkä mä niin kauheasti oikein innostu niistä ohjeista, jos sanotaan, että no ajattelen nyt positiivisesti, että vaikka kompastut johtoon ja lyöt pääs, niin siinäkin on jotain positiivista. Ei nyt oikein näin, että joskus ajattelee, että se nyt pitää vaan ajatella, että ehkä parempi jos ajatella, että kyllä se nyt ohi menee, nyt keljuttaa ja keljuttakoon nyt sitä aika kunnollakin. Ei minusta sekään niin huono ohje ole. Niin, ehkä asioita pitää elämään. Vaan tuntua joltakin. Antaa tuntua nyt vähän aikaa. Ja sitten, mutta kyllä siinä tietysti pitäisi mielessä pitää sekin, että jotenkin se perspektiivikin, että jos se asia on pieni, niin olkoon sitten pieni, eikä tehdä siitä niin kauhean suurta numeroa. Mm. Oliko se Juhan Mietokin taisi joskus sanoa jotenkin tähän malliin, että ei siitä nyt pidä niin kauheita meteliä pitää. Että jos jostakin takaraivosta löytää tämmöisen ajatuksen, että onhan tämä nyt aika pieni juttu, niin hyvä niin. Mutta kyllä mä ihan ymmärrän senkin, että kun, ainakin että kun minua keljuttaa, niin kyllä välillä keljuttaa ja se menee ohi sitten. Joo.
Kyllä se vähän näin on, joo. Harhautus kyllä joskus pelaa. Siis jos hoksaa, että vois mä taidan lähteä lenkille tästä. Tai mullahan on tossa nyt aika kiva leffa, mä voisin katsoa sitä, niin yllättävän hyvin tommoset harhauttaa kuitenkin. Mä soitan jollekin. Tämä on minusta kyllä usein aika hyvä. Että vähän niin kuin pakottaa itsensä pois siitä mukavan, kivasta, kurjasta olosta, josta vähän niin kuin nauttiikin siinä puolittain, kun tekee sanoo suoraan, niin pakottaa itsensä pois siitä. Melkein tuli huono omatunto tässä kohtaa tästä vellomisesta, mutta harhautus oli siihen kyllä ylihyvä termi. Mutta nyt on taas yleisökysymys. Joo, täällä olisi taas kaksi kysymystä. Täällä kysytään, että eikö sosiaalinen luonne ole yksi loistavimpia onnellisuuden lähteitä? Mulla on vähän tuo kuulopuoli toistaiseksi tunne. Eikö sosiaalinen luonne ole yksi parhaimmista onnellisuuden lähteistä, eikö näin ollut? Näin introverttina, ujona ihmisenä on pakko myöntää, että kyllä se on jossain määrin yhteydessä onnellisuuteen. Kyllä se näin on, että se on semmoinen vähän niin kuin armolahja kyllä. Ei siitä mihinkään pääse, mutta kyllä me introvertit ihmisetkin koetamme sinnitellä. Meillä on muita vahvuuksia sitten, että se on se onni ja autuus tässäkin asiassa, että sitten on siellä hyviä korvikkeita, jotka sitten vaikkaa sitä, että jos ei me olla tossa niin kauhean hyviä, niin sitten me löydämme jotain muuta kivaa siihen sitten rinnalle. Että se puhe, nykyään puhe vahvuuksista on kyllä ihan hyvä. Sitä mä oon oppinut kyllä arvostamaan, että mä oon kerran vuosia sitten, mä nyt jaarittelen näköjään liikaakin, mutta kohta on se toinen kysymys vuorossa, niin vuosia sitten yhden opiskelijan porukan kanssa tehtiin tämmöistä kyselylomaketta. Ja me laitoimme sinne kysymyksen, mitä ovat sinun vahvuutesi. Sitten me päätimme täyttää sen itse, vähän niin kuin kokeillaan. Sitten tuli minunkin eteeni se, että mitä ovat minun vahvuuteni. Hyvänä, en mä keksinyt mitään. Sitten mä muistin, että mä oon hyvä lentopallon pelaaja. Erinomainen vahvuus. Mutta sitten mä vähän ajattelin, että kyllähän mulla on ehkä muitakin sitten on. Mä oon ollut varmasti kiltti isän pojilla ja tämmöistä, mutta ei mulle tullut mieleenkään. Siis meille ei tule mieleen helposti, kun me ruikutetaan niin kauasti. No nyt se toinen kysymys. Tänään me ei ruikuteta ja Markku taitaa vähän höpöttää, koska hän sanoi, että hän on introvertti ja minä olen ekstrovertti ja kuitenkin hän tänään puhuu enemmän. Mutta nyt oli se toinen kysymys. Kyllä, sitten vielä toisena kysymyksenä, että mitä vastaisit siihen, kun sanotaan, että sitten kun on hieno talo, kun on hieno auto, sitten olen onnellinen. Sellaista sitten kun elämää. Se on kyllä aika heikkoa kyllä. Kyllä mä ymmärrän, että ihmisten pyrkiminen elämässä niin kuin eteenpäin, ei siinä nyt mitään pahaa ole, että jos tuota haluaa paremman asunnon, ja autoja vaikka mitä, ei siinä mitään, sen kuin vaan. Mutta ei se mikään onnellisuuden tae ole ollenkaan, ei sitä ei siihen kannata liittää minusta. Se on kyllä vähän turhaa, koska usein käy niin, että sitten haluaa vielä jotain lisää. Se on tässä semmoinen kääntöpuoli asia. Mä nyt halutaan jotenkin mollatakaan tätä ajatusta niin kauheasti, mutta niin se vaan on. Ei tutkimus tue semmoista ajatusta, että kun meille kertyy jotakin mammonaa lisää, niin se samalla sitten se tuottaa sitä onnellisuutta. Meille kyllä tulee sitä pipana onnea kyllä, eikä sekään pikkujuttu silloin, kun me saamme niitä asioita. Että ei nyt sitäkään väheksytä, mutta mitään semmoista pitkäaikaista selvää onnellisuus lisää, sitä pötköonnea se ei niin kauheasti lisää. Mutta tuottakoon sitä pipana onnea. Niin sä taisitkin mainita siinä, että se rikkaus tai varakkuus ei lisännyt onnellisuutta ei niin. Sitten siinä, aika, edes siinä Einsteinin joo. Yhtälössä. Eipä juuri. Mielenkiintoinen näkökulma. Kun tässä lähdettiin tästä historiasta katsomaan, että sulla oli erittäin hyviä esimerkkejä siellä, niin missä sä näkisit, missä tämä onnellisuuskeskustelu on 10 vuoden päästä? Mihin me ollaan menossa? Se on mullekin ollut vähän semmoinen mysteeri.
olen koettanut siitä jotain kirjoittaakin, että miten se nyt näin on käynyt. Miten se 2000-luku varsinkin oli semmoinen yhtäkkiä semmoinen, mikä ihme siinä oli. Ja mulla oikein hyvää selitystä siihen ole. Eikä näytä olevan paljon muillakaan, että onko se näitä, kun meillä täytyisi aina olla joku selitys kaikkeen, kun jotain vähän outoa tapahtuu. Se vaan putkahti jotenkin. Meillä on enemmän aikaa tämmöisen miettimiseen ja jotenkin sitten, kun on saatu asiat nyt vähän parempaan järjestykseen, niin sitten on jotenkin varaa miettiä. Että niin kauan kuin meillä on asiat jotenkin yhteiskunnan kannalta sotkussa ja oma elämän kannalta sotkussa, niin silloin ei se onnellisuus niinkään tule mieleen. Että jotakin tämmöistä siinä voi olla mukana. Ja mitä tästä eteenpäin, niin voi hyvänen aika. En mä kyllä oikein uskalla sanoa, että lisääntyykö se vai mitä tälle tapahtuu. Vai kyllästytäänkö me tähän? Sekin on aina mahdollista ja ruvetaan miettimään jotain muita juttuja, mitä ne muut sitten vois olla. Tarjoaisin kyllä sitä mielekkyyttäkin vähän jo vaihteen vuoksikin sitä. Ja tämmöisiä asioita. Ja, mutta en mä kyllä tiedä. Tämä on muutenkin yllättänyt minut niin perun juuri tämä onnellisuusjuttu tässä vuosien varrella, että joutunut tämmöiseen nyt sitten mukaan, mikä on ollut kauhean kivaakin juttu. Että on tuottanut mulle kyllä paljon mielekkyyttäkin elämään tämä. Aivan tämä varmasti. Homma. Me huomataan se tässä, kuinka mielekästä se on. Koska mä innostun tästä. Tästä on ihana innostua teidän kanssa, ei voi toisin sanoa. Ja pysykö, että se vähän mysteerinä sitten. Niin. Kyllä elämässä saa olla näitä mysteeriä ja mysteeriyhtälöitä. Me ollaan kaupunkina ja seutuna päätetty tavoitella onnellisuutta. Ja meillä on tietysti takana siinä paljon erilaisia lukuja ja mittareita. Me puhuttiin mittareita tuossa jo tauolla ennen. Onko se mahdollista, että julkinen taho voi pyrkiä olemaan onnellinen? Kyllä mä uskon siihen, että julkinen taho, siis kaupunki, miksei koko maakin, koska nyt tämmöisiä maitakin on, jotka on tämmöisiä julistuksia antaneet, ne kyllä helposti jää sitten vähän semmoisiksi julistuksiksi. Ja minusta sen takia nyt on ollut mukava olla täällä Vaasassa mukana, kun tuntuu, että asia otetaan vakavasti. Se miellyttää minua kyllä kovasti. Että täällä halutaan tehdä sen eteen asioita ja se antaa minullekin sitten intoa olla mukana. Että kyllä mulla semmoinen luottamus on, että Vaasassa ja kaikissa muissakin kaupungeissa, jossa tähän asiaan paneudutaan, niin voidaan saada jotain aikaa. Kyllä, näin me ajatellaan. Joo. Se on ihan totta. Ja onnellisuus nimenomaan just tämmöisenä monipuolisena näkökulmana. Siinä on ihmisiä koskettavia asioita, ympäristöä koskettavia asioita ja kaiken näköisiä. Juuri näin. Muita. Onko onnella kotimaata? Jos ei puhuta nyt siitä mittaristosta siinä, vaan mä puhun mielellään kansainvälisyydestä. Siis ajattelet kansainvälisesti, mä ajattelin, että onnen kotimaa on ihmisen sydän. Riittää vastaukseksi. Joo, jotenkin näin. Ja semmoinen sydän, joka sitten sykkii muillekin ihmisille, niin se olisi se paras kotimaa. Mutta muutenhan se tietysti on semmoinen yleisinhimillinen asia, joka toki tulkitaan vähän eri tavalla eri puolilla maailmaa, mutta kaikissa kielissä on onnellisuussanoja ja kaikissa kielissä se tajutaan. Ehkä se tulkitaan joissakin kulttuurissa vähän enemmän semmoisena välittömänä ilona, toisissa ehkä enemmän semmoisena sisäisenä rauhana ja toisissa sitten tämmöisenä pötköonnena. Mutta kaikkialla se tunnustetaan ja varmasti pidetään arvokkaanakin asiana, joskin on muitakin kulttuureita, joissa sitä vähän pyritään piilottamaan. Mm. Että mä luulen, että Suomessa tilanne on kyllä muuttunut, mutta on selvästi kulttuureita ja ne on usein tämmöisiä yhteisöllisiä kulttuureita juuri, josta Suomi on nyt kyllä aika lailla irronnut. Mutta kun mennään sitten muualle yhteisöllisiin kulttuureihin, niin siellä kyllä pikkusen vieroksutaan sitä yksilön onnea, kun halutaan korostaa sitä yhteistä onnea enemmän.
halusin tässä kysyä tätä. Tiesitkö sinä, että esimerkiksi kielestä puhuttiin, että Vaasan seudulla puhutaan yli 100 kieltä? En. Mm. Silloin meillä voi sille onnellekin olla täällä monia sanoja. Monta kieltä, monia joita kannattaa nyt kyllä kuunnella. Mm-hmm. Ja että mitä se oikein missäkin. Siinähän nyt olisikin meillä onnellisuuden tutkijoilla kaikille, jotka nyt tässä on mukana, niin lähdetään mä kysymään nyt sitten. Se voisi olla aika mielenkiintoinen. Kieltä eri kulttuurien piireiltä. Mm, pannaan sinne listalle. Sitten meillä on taas yleisöstä kysymys. Joo, täällä kysymyksen esittäjä lähettää terveisiä Laihialta ensinnäkin. Laihialta terveisiä. Kyllä. Ja sitten hän kysyy, että miten onnellisuus näkyy mielestäsi eri sukupolvissa? Onnellisuus näkyy eri sukupolvissa. Kyllä siinä jonkun verran eroja on, ainakin tutkimusten mukaan. Että ainakin semmoinen ero, että nuori polvi jotenkin korostaa kyllä enemmän semmoista, jotenkin tuosta, mitä sanaa nyt käyttäisi, vauhdikkuutta ja menoa ja meininkiä jotenkin enemmän. Ja sitä kautta löytää sitten enemmän sitä iloa ja onnellisuutta. Ja sitten vanhemmalla väestöllä korostuu vähän semmoinen seesteisyys ja rauhallisuus. Et se, ja ehkä enemmän nähdään sitten pienissä asioissa juuri onnellisena, kun vähän nuoruusisässä iässä on vähän semmoista taipumusta, että pitää löytää jotakin isoja juttuja. Että siinä on ehkä yksi ero, mutta kaikilla on ihmissuhteet tärkeitä. Ja niiden tietysti vähän muodot on erilaisia, koska nuoret tietysti vielä etsii usein niitä läheisiä tärkeitä suhteita ja sitten vanhemmalla iällä niitä pyritään säilyttämään. Ja niitä ehkä vähän toisella tavalla sitten arvostetaankin. Kyllä siellä jotain tämmöisiä pieniä eroja on, mutta kyllä siellä hyvin paljon on sitä samaa, että kyllä se vaan toinen ihminen on tärkeä, vaikka pikkusen sitten ne muodot vaihteleekin. Mä kirjoitinkin tuossa sun puheen aikana, kun puhuttiin, että onnellisuus, hyvä olo ja tyytyväisyys on vähän sama asia, niin mä kirjoitin tänne itse myös, että huolettomuus, niin olisikohan se nuoremman polven onnellisuus sitä huolettomuutta? Kun olisivatkin, kun huomaa, että kyllä heillä on aika paljon niitä huolenaiheita kuitenkin, se näyttää olevan kaiken maailman kyselyjenkin mukaan, niin en tiedä kumpi on nyt sitten. Niin, me vanhempana me huolehditaan tietysti niistä lapsista niin kauheasti, että vaikka ne olisi minkä ikäisiä, niin että ne huolenaiheet on kyllä erilaisia kieltämättä, mutta kyllä kaiken ikäisillä näyttää olevan ne omat huolenaiheensa, ei siitä pääse mihinkään. Että eli sukupolvieroja oli, mutta paljon sitten yhteistäkin. Katsotaan vähän Markku Ojasen tulevaisuutta. Mainitsit tuossa jossain, että sulla on kirjahyllyssä noin 30 kirjaa. Ja 1000 tutkimusta. Ja 1000 tutkimusta, se on paljon se. Aiotko vielä kirjoittaa jotakin ihan kirjamuotoon? Nähdäänkö me vaikka ensi vuoden joulumyynnissä jotain? Kyllä on jo. Kustantajakin on tiedossa, että jos hyvin menee, niin tulee semmoinen kirjasarjakin, joka on otsikoitu Miksi? Että, anteeksi. Kysymyksiä kaikenlaista elämän asioista. Siellä on kyllä totta kai onnellisuusosastokin, mutta kysymyksiä laajalti yli koko elämän. Nyt kun on niin paljon ollut vaikka puhetta salaliitoista, niin totta kai siellä on kysymys, että miksi ihmiset uskovat salaliittoihin. Fantastinen kysymys. Ja miksi suomalaiset on onnellisempia sitten kuin muut ja voi. Että siis näitä miksi-kysymyksiä mulla on nyt siellä koneella semmoinen 600, että niistä kyllä muutama kirja löytyy. Aivan varmasti, ja tästäkin live-striimistä voi muutama miksi-kysymys sinne ehtiä. Mahtuuko sinne kysymys siitä, että sä jossakin vaiheessa vertaisit, että onnellisuus voisi olla myös vaikka matematiikkaa, joku muu oli yrittänyt tehdä siihen yhtälön, mutta kun puhuttiin, että Ruotsilla on tiettyjä onnellisuusosia ja Norjalla toisia, niin löytyisikö sieltä suomalainen tärkeysjärjestys ja matemaattinen yhtälö?
matemaattisia yhtälöitä on tosiaan yritetty yhdessä kirjassakin niitä kuvaa ja vähän naureskelinkin niiden perään, että ei semmoisia kyllä taida löytyä, mutta noin karkeasti me voimme varmaan sieltä löytää sitten niitä asioita, jotka on suomalaisten vahvuuksia. Niin ykkösvahvuus on hyvinvointiyhteiskunta, joka pukkaa kaikki Pohjoismaat jo hirveän korkealle tasolle siinä tyytyväisyys onnessa. Onko meillä sitten joku, joka pukkaa vielä pikkusen siitä yli, mutta kun ne on niin kuin marginaalisia juttuja, niin mä luulen, että nämä eri maiden vahvuudet sitten ehkä vähän tasoittaa sen kuitenkin sitten aika samaan sitten hyvinvointivaltioiden ikään kuin lisäksi. Ja mä mainitin tuossa, että meiltä löytyy sitä luottamusta, turvallisuutta, meiltä löytyy varmasti sitä luontoa, mutta tietysti muistakin Pohjoismaista löytyy sitäkin. Ja sitten meillä on tämä hieno puolustautuva pessimismi, jolla siis yllättävän hyvin pärjää. Saa olla optimisti totta kai, se on hieno asia sekin, mutta sillä pärjää komeasti myöskin. Että tämmöisiä nyt tulee tässä päällimmäisenä mieleen suomalaisten vahvuuksina, mutta joku varmaan osaa lisätä siihen vielä jotain, mutta nämä nyt ehkä päällimmäisenä tulee mieleen. Kyllä tuosta ihan hyvä yhtälö saadaan. No, sisu ehdottomasti kuuluu kaikkeen. Mukaan. Joo. Se, mikä tässä keskustelussa on kaikista hauskinta, että me polveillaan tällaisesta yksilön onnellisuudesta, yhteiskunnan onnellisuuteen ja sitten taas näihin kansallisiin ilmiöonnellisuuksiin. Se on aika hauskaa. Meidän Vaasan seudun yhtälöhän tässä on se, että meillä on luonto, meillä on vahva merisuhde, ja sitten meillä on tämä energia, jota tulee sekä siltä töpselistä, mutta sitä tehdään elinkeinoelämässä hyvin vahvasti. Valtavasti sitä sitä yritteliäisyyttä täällä on. Pohjanmaan alueella, Vaasassa ja ympäristökunnissa, jota mä oon aina kyllä ihaillut kovasti. Että silloin aina kehtaa sanoa, että vähän on puoliksi laihialainen. Sitä kannattaa mainostaa. Ja sitten kolmantena tässä meidän yhtälössä on sitten ehkä intohimo suhtautua asioihin, joista yksi asia on ehkä tämän kiillan keskustelu, että otetaan tämä onnellisuuskin aika lailla tosissaan. Vielä viimeisenä kysymyksenä, kun me ollaan saatu sulta nyt hyvin paljon näitä neuvoja ja käytettykin näitä neuvoja tässä aikojen alusta, niin jos saisit valita kenen tahansa suomalaisen henkilön, niin kenelle lähtisit neuvonantajaksi näinä aikoina? Joo. Meillä tuntuu olevan nämä pääministerit ja presidenttikin aika vahvan tuntuisia ainakin, että eivät taida paljon neuvoja kaivata, että ketään sieltä nyt sitten oikein julkisuuden henkilöistä kovin äkkiä kyllä taida sieltä löytyä kyllä ketään, että kyllä mä mieluummin lähestyisin ihan tavallisia ihmisiä, samanlaisia kuin itsekin ja muita, että mä oon vielä aika huono näissä julkisjutuissa muutenkin. Ehkä mä nyt näille suomalaisille mäkihyppääjille jotenkin sitten olisin vähän nyt, mutta kyllä kai niilläkin niitä opastajia riittää ihan yllin kyllin. Tämä oli ihan loistava. Voisi anekdoottina kertoa, tiesitkö, että Suomen parhaat, viime vuosien parhaat mäenlaskijat, alppinistit, tulee melkein kaikki Vaasasta. Ja meillä ei alppeja ihan täällä ole, mutta se on se intohimo ja sisu. Tuolla ne Öyberillä on harjoitellut, mutta pannaan sinne listoille, että meillä on oma uudet mäkihyppääjien. Kaikille Suomen 36 mäkihyppääjälle. Ihan hirveän hyvä vastaus. Meillä on niin mahdoton määrä näitä harrastajia. Mm-hmm. No sitten palataan vielä meihin yksilöihin, että kun meidän täytyy miettiä, että tänäänkin oli tämmöinen puoliaurinkoinen pakkaspäivä, niin kenelle meidän yksilönä kannattaisi kertoa tästä omasta onnellisuudesta, että ollaan huolettomia ja tyytyväisiä oloomme? Eiköhän se mukavinta ole kertoa sitten niille kaikkein läheisimmille ihmisille ja työtovereille kuitenkin, että kyllä se varmaan heille on kaikkein tärkeintä. Ja
siihen tekee mieli sitten jatkaa, että eikö ole niin, että me nautitaan siitä, jos meillä on semmoisia läheisiä ystäviä, työtovereita, jotka on onnellisia ihmisiä. Se on suuri siunaus meille kaikille. Ollaan heistä kiitollisia. Tämä oli aivan ihana päätös tälle hetkelle. Minäkin voin tässä julkisesti sanoa, että kenelle minä kerron olevani onnellinen, ensin kirjoitan sen varmaan perhe WhatsApp-ryhmään. Voi olla, että soitan äidille. Ja kyllä minä niille ihanille työkavereillekin sen jaan ja kirjoitan omalle to-do-listaan, että nyt on hyvä hetki. Minun täytyy kiittää tässä vaiheessa, kello lähestyy puolta ja me ollaan ehditty puhua aika paljon, jäi vielä seuraavaankin kertaan. Minultakin jäi tuossa puolet korkeasta käyttämättä. Sitten me jatketaan tätä jossain muodossa. Tämä luento on tallennettu sinne www.maailmanonnellisinkaupunki.fi ja sinne tulee myöhemmin ensi viikolla myöskin tekstitetty suomi-ruotsi-versio. Käykää kurkkaamassa. Lisäksi tässä Markku mainitsi, että on tehty tällainen tutkimus joulukuussa Vaasan seudun asukkaiden onnellisuudesta. Siihen on ilahduttavasti tullut peräti 500 vastausta ja niitä nyt analysoidaan ja tutkitaan ja tuloksista kuullaan sitten myöhemmin. Me kiitetään Markun kanssa, että te halusitte jatkaa tämän hetken meidän kanssa ja jatketaan onnellisuustyötä.